No niin, tästä näin sitten taas lähtee tämä meitsiläisen saunavuoro. Ensin laitaa valot. Sitten mennään asettelemaan pyllyalunen. Tänne näin. Noin. No niin, sitten tänne näin. Tästä näin lähtee Marko Herran saunailta. Voi pojat, että teki Eetvattia. Oikein sellainen namipäivä tulee mieleen. Kivasti se Eetvartti taas vaan puraisee. Voi pojat, että tekee kutaa. Nyt olisi aika, että lähtee pikkupesulle. Pesemään tietyn alta ja näin. Sitten alkaisi pieni pesuhetki. Ja näin. Sitten tarvii vielä viruttaa tää lattia niin kunnolle, ettei kukaan sitten liukastu. Ja näin. Se olisi sitten aika meidän pukuhuoneeseen. Se oli tässä hittämä saunavuoron, se on mitä vielä tuolla valot. Noin.